Kato kun siat tulee perässä täältä. Joo, siat on perässä. Joo, siat on, kato perässä, me ollaan niin pahoja terroristeja. Joo. Nyt tulee pidätys! Nyt tulee sitten pidätys näköjään. Sitä varten noin siat tuli autosta ulos. En lähde karkuun enkä vastustele, ei tarvita voimakeinoja. Ei tarvita voimakeinoja. En lähde karkuun enkä vastustele. Ei tarvita voimakeinoja. En sammuta. Kiititkö sammuttaa? Kapulla. Vähän ne vastustelee. Mä en vastustele enkä. En yhtään vastusta poliisia. Joo, ihan mihin sanot. Ei tarvii voimakeinoja. Mä sanoin, että sun, kun osoitat sormella mihin mennään, niin minä menen. Tuossa toi nauhoitus. Että... Joo, odota vähän. Saanko mä sammuttaa sen? Sammutatko? Joo, odota. No kun mä en pysty yhdellä kädellä. Saanko mä ihan oikeesti? Mä en aio tehdä mitään vastarintaa. En minkään näköistä.